Hopiakin kävi peiton kimppuja. Täppylät nuuski ja tämä on tämä Tini aika ahkerasti tuossa peiton kimpussa. Mikä se tuoli? Laukki. Sillä on valkoiset varpaat, sillä on valkoista rinnassakin, vain novolta päätä. Täppylä on siellä, sillä ei ole missään valkoista. Pikkutäppylä rinnassa. Kuka se tämä on? Musti. Joo, niillä on virtaa. Tuolla on hopia, se ei ole vielä päässyt kuumin tänä aamuna. Sillä on hopiaiset lavat. Oliko se tämä? Tämä se hopia. Tyttökoisa. Ja isos on suurin porukasta. Ja vauhtia piisaa. Tänne kohta antaa maitoa. Tämä se on vähän energinen koira tämä Tiku, mikä se oli? Nyt alkoi lähtemään sieltä jo täyttekin pois. Sitä on mukava repi. Onpa sitä mukava repi. Mikä se siellä olikaan? Tämä on poika. Tuolla on hopia tuolla. Se on tyttökoisa. Mustia. Tini se löysi kengän siitä nyt. No eikä tuolle hopia tuolla. Tuo on se laukki. Takinpainenkoira tuossa. Semmoisen nimen mä olen sille antanut. Tuolla on hopia. Mihin se meni? Ne katsomaan telekkaria. Nyt sillä on jo täyttäjä suussa tällä muutamalla Tinillä. Kova tyttö.